Hyvät katsojat, hyvä yleisö, viimeistä viedään. 1,5 tuntia musiikkia, tanssia ja jo voitettuja unelmia. Ja tänään palkitaan Suomen paras tanssiesitys. Tämä on Pakko tanssia finaali. Nyt se alkaa! Nobody else, the way that you flip your hair gets me overwhelmed. The way you smile at the ground, it ain't hard to tell. Wrong track. Let's get to the real thing. Finaaliin. Ilta Barona-areenalla lähti käyntiin kovalla sykkeellä ja armottomalla flirtillä. Eli kyseessä oli tietenkin Bollywood Intiasta. Kiitoksia meidän koreografille Danille sekä Danin Bollywood-kuorolle sekä meidän ihastuttaville tuomareille. Kiitoksia. Illassa ihan
ihan selkeästi finaalin tuntua. Tänä iltana tällä lavalla tullaan näkemään 8 huikeaa esitystä, eli parhaista parhaimmat valtaa lavan. Matka on ollut huikea. Tammikuussa oli koetanssit, nyt ollaan toukokuussa, on finaali. Se on ollut huikea ja myöskin erittäin tiukka matka. Kyllä, ja matka on ollut itse asiassa aika pitkä. Ja tähän asti me ollaan siis päästy näkemään mahtavia tanssiesityksiä ja päästy tutustumaan todella mielenkiintoisiin henkilöihin. Eikä vähän vetrestetä muistoja, katsotaan miten tähän ollaan tultu.